Mä eliminoin tän yhden opponentin. Vastustaja eliminoin. That's right. Kuolepas sinä. Pikulman takaa. Iso monster. Escort. Escortti perkele. Onko teillä eskorttia? Eskortti on, on pihassa. Take Halo Leilo. Healer osaa kyllä healata. Kyllä vidus. Ai oot samaa mieltä. Täältä homo pallera. Oot sä samaa mieltä? Mä oon täysin samaa mieltä sun töissä. Jää. Meikä eliminoi tässä. Tapaa ihan kaikki. Mä tappaan kaikki tässä matsissa. Jes mua revaa. Mä tykkään ton Mersistä, kun se tota niin kärrää täällä. Oi, Victory oisko. Oi, katso tää, katso tää. Näet se mun play of the game. Joo. Oi. No se oli vähän heikko suoritus. Siitä. Oi. Sataa damakees toi. Oi. Kolmas.